Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa mä jälleen paljastan mun kesäkuun tulot ja menot ja paljon mun yritys on laskuttanut kesäkuussa. Lisäksi mä tuun vielä kertomaan sen, että mitä sun kannattaa tehdä sun arjessa, jotta sä kokisit enemmän vapautta. Ehkä taloudellisesti, ehkä ajallisesti, molempia. Hyvä, mutta mennään itse asiaan ja aloitetaan itse asiassa tällä budjettilaskelmalla, eli mikä on ollut kesäkuun toteuma, eli tulot, menot ja yrityksen laskutus. Ja yrityshän laskutti siis kesäkuussa 4150,50 senttiä plus alvi siihen päälle. Eli ihan hyvä kuukausi oli takana. On siihen ihan mielettömän tyytyväinen, koska tää oli mun toinen yli 4 tonnin laskutuskuukausi nyt tämän ensimmäisen täyspäiväisen yrittäjyyden vuoden sisällä. Nythän on semmoinen tilanne, että mulla on enää kesäkuun ajan toi starttiraha, tuki ja sitten se päättyy ja sitten mun täytyy pärjätä omillani ja semmoinen luotto, että mä tuun kyllä pärjäämään. Starttiraha oli kyllä tosi hyvä apu siihen alkuun, koska alussa ensimmäisenä kuukausina mun laskutukset saattoi olla tonnin ympärillä, alle 2 tonnia, joten se oli kyllä ihan merkittävä apu siinä alkuvaiheessa, mutta nyt tuntuu just siltä, että mä pärjään kyllä nyt omin avuin tästä eteenpäin. Okei, sitten mennään laskelmiin. Eli siis yrityksen tili erikseen ja sitten on mun henkilökohtainen tili, mistä mä yrityksen tililtä siirrän aina palkkaa itselleni. Mulla on nyt ollut tapana, että mä siirrän 2000 € palkkaa itselleni ja se toteutui taas kesäkuussa. Ja tähän lisäksi mä sain starttirahaa 761 € ja sitten oli muita pikkutuloja. Siihen lisäksi niin tulot oli yhteensä 3019,50 senttiä. Sitten mennään pakollisiin kuluihin. Siellä oli esimerkiksi salimaksua 26 €, oli Carunan lasku 65 € puoliksi mun puolison kanssa, oli hevosen kengitys 137 €, ruokabensa 350, toinen sähkömaksu 79 €, vastikemaksuja, lainanlyhennystä, vakuutuksia, palvelumaksuja ja sitten oli yksi tämmönen ystävälle tämmönen pakollinen ylläriasia ja siihen meni jonkin verran rahaa. Eli yhteensä pakolliset kulut oli 1626 €, joka on siis todella paljon. Tämä on viimeinen kuukausi, kun mun kulurakenne on näin korkea ja sen jälkeen kaikki pakolliset kulut tulee laskemaan ihan vaan sen takia, koska me asutaan uudessa kodissa. Eli sitten on muut kulut. Täällä nyt oli siis kahvitteluita, oli ravintolassa käyntejä. Sitten oli jotain koristeesineitä, mitä mä ostin. Myös jotain remppakustannuksia. Ne mä olisin voinut laittaa pakollisiinkin, mutta mä olin nyt laittanut ne tähän. Mutta nämä oli yhteensä 237 €. Eli tosi maltilliset ja hyvät. Yleensä se on siinä 200-300 välissä ja se on niin kuin oikein hyvä. Tavoitteessa pysyttiin. Ja sitten se jännittävin osuus, eli säästöjen sijoituksiin menevä osuus. Ja mulla meni 500 € Nordnettiin, 50 matkakassaan, eli kun me lähdetään taas taikkuihin talvella, niin sitä varten säästän jo nyt hiukan rahaa. Esimerkiksi Airbnb-majoituksia ei ole vielä edes ostettu, joten siihen tulee menemään rahaa jossain vaiheessa vielä. Sitten CoinMotioniin meni 500 €, eli yhteensä 1050. Joten mä pysyin siinä tavoitteessa, minkä mä loin aikaisemmin, eli vähintään 1000 € kuukaudessa sijoituksiin, niin se piti kyllä nyt paikkansa. No sitten kun me mennään tähän yhteenvetoon. Ylijäämää näiden jälkeen jäi vielä 106 €, joka on ihan kiva juttu, koska esimerkiksi se ikkuna nyt ei tullutkaan tässä kuukautena maksuun, vaan niin kuin tänä kuukautena, eli heinäkuussa. Samaten mulla tuli vähän muitakin ylimääräisiä remppukustannuksia, joten ne kyllä sitten menee siihen kaikki ylimääräinen. Ja kuukauden säästöprosentti oli 34%, joka on ihan huippu hyvä. Eli periaatteessa niin kuin melkeinpä 1/3 siitä rahasta, mitä mä sain, niin meni sijoituksiin. Se on ihan superhyvä. Nyt muuten musta tuli myös asuntosijoittaja, koska me muutettiin siitä meidän aikaisemmasta asunnosta tähän nykyiseen kämppään. Ja mä laitoin mun vanhan kämpän vuokralle, eli semmonen 72-neliöinen rivitalokämppä. Niin saatiin hankittua siihen uudet vuokralaiset ja he asustelee nyt siellä. Sitä kautta mulle tulee nyt tuloja, tai he maksavat niinku vuokraa 910 € kuukaudessa, mutta tää oikeastaan kaikki raha, mitä me sieltä saan, niin menee lainanlyhennykseen ja yhtiövastikkeeseen ja veroihin ja bla bla bla. Eli se on niinku plus miinus nolla, mutta ainakin se laina lyhentyy koko ajan ja he maksaa sitä, joten se on kyllä tosi kiva juttu, koska mun varallisuus kasvaa niin kuin
niin sanotusti passiivisesti myös tässä koko ajan. Ja olen tosi innoissani ottanut tämän uuden roolin vastaan myös vuokranantajana, joten tämä on kyllä tosi kiva ja mä sain aivan ihanat vuokralaiset sinne. Joten mulla on tosi hyvä fiilis tästä. Toivottavasti kaikki menee hyvin sitten jatkossakin. Nythän me asutaan tässä uudessa kämpässä. Niin meidän kulurakenne on muuttunut nyt aivan totaalisesti. Heinäkuu on viimeinen kuukausi, milloin me maksetaan vielä täysiä niin kuin maksuja. Vielä niin kuin oli kerran maksettiin tietenkin se meidän kämpästä se lyhennykset ja vastikkeet ja näin, koska vuokralaiset muutti sinne just vasta hetki sitten. Ja sitten sen jälkeen alkaa niin kuin elokuusta eteenpäin maksamaan sitä. Joten elokuusta eteenpäin niin kustannukset on täysin eri. Eli tällä hetkellä me maksataan tästä kämpästä 300 € vuokraa ja se menee puoliksi mun puolison kanssa, eli 150 per naama. Ja tähän sisältyy sähkö ja meillä on myös oma vesikaivo tuolla, joten ei tarvitse vesistä maksaa mitään. Talvella saattaa tietty tulla jotain ekstra kustannuksia, jos oikeasti sähkön hinta on ihan hirveän korkea, niin totta kai sitten me maksetaan vähän ekstraa siinä vaiheessa sitä sähköä, mutta katsotaan sitten sitä tilannetta silloin. Ja onneksi meillä on myös takka täällä, niin me pystytään silläkin lämmittämään tätä kämppää aika hyvin. Asumiskustannukset on laskenut nyt ihan mielettömän alas, ja tämä on se, mihin me ollaan haaveiltu. Ja tämä on jotenkin ihan uskomatonta, että reilu vuosi sitten me vasta haaveiltiin siitä, että me pystytään madaltamaan meidän asuinkustannuksia niin pieneksi, että meillä on vapaampi elämä. Ja nyt tämä on niinku periaatteessa täysin totta. Ja nyt me eletään tässä. Tämä on ihan crazyä, että tämä on nyt vihdoinkin niinku totta. Mutta aasinsiltana tästä, miten sä pystyt itse elämään sitä vapaampaa elämää niin taloudellisesti kuin ajallisestikin, niin mä sanoisin, että älä enää oo sen rahan orja. Eli mä sanoisin, että poista kaikkia niitä turhia kustannuksia, mitä sun arjessa on. Jos ei oikeasti välttämättömyys asuu esimerkiksi jossain ihan hulppeassa isossa kämpässä, jossa on ylimääräistä tilaa tai jos se on niin kuin everi hieno tai näin, niin pystyykö se vaikka niin kuin tinkimään siitä, että muuttaa vaikka vähän pienempään kämppään? Et onko se vapaus sulle tärkeämpi kuin se, että sä asut vaikka hienommassa kämpässä? Totta kai se kämpän pitää olla viihtyisä ja semmoinen, että sä tykkäät siinä asua, mutta kuitenkin silleen ajatellen, että mahdollistaisiko se sulle niin kuin helpomman elämän, jossa sä pystyisit elämään taloudellisesti vähemmällä ja saaden ehkä mahdollisesti myös enemmän aikaa sen takia, koska sun ei tarvitse maksaa niin paljon kustannuksia siitä sun arjesta. Kannattaa pohtia tämmöisiä vaihtoehtoja, karsii kaikkia turhia kustannuksia. Käy oikeasti niin kuin läpi sen, että mistä se sun kulurakenne koostuu kuukaudessa ja yrittää sieltä tehdä niitä muutoksia sitten, jotta pystyisi elämään vähän vähemmällä. Tämä oli meiltä esimerkiksi tosi tietoinen päätös, että me muutetaan pienempään kämppään, missä me aikaisemmin oltiin, jotta me saadaan sitä vapautta. Koska meidän rivarikämpän asumiskustannukset oli lainanlyhennys plus vastike, niin se oli jo niin kuin 1000 paikkeilla plus sähkölasku siihen päälle joka kuukausi, niin yli 1000 €. Mutta nyt se on 150 per naama. Ihan mieletön ero. Ja mä tiedän, että me ollaan tosi etuoikeutetussa asemassa ja kuka tahansa ei pysty tehdä näin. Ja mä ymmärrän sen. Mutta ehkä justiinsa, että jokaisella on semmoisia pieniä valintoja, mitä pystyy tekemään arjessa. Voi olla, että sä saat säästettyä sun arjessa ehkä 50, 100 tai jotain muuta. Joko sä laitat ne sijoituksiin keräämään sitä rahaa korkoa korolle ilmiön myötä, tai sitten käytät sitä vaikka siihen mukavaan tekemiseen. Mutta pienikin säästö on yleensä merkittävä, että älä vähättele sitä summaa, koska oikeasti vaikka 25 €, jos sä säästät ja sä käytät sen siitä, että sä meet viettämään vaikka sun kumppanin kanssa aivan ihanan treffi-illallisen jonnekin joka kuukausi, niin kyllä se parantaa sun elämänlaatua aika paljon. Tai sitten olkoon se, että sä laitat vaikka sijoituksiin sen ja annat sen kasvaa siellä. Tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muista painaa peukkua ja muista myös tilata kanava, niin saat ilmoitukset uusista videoista ja se merkkaisi mulle myös ihan älyttömän paljon. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!